No niin, sitähän ollaan näkyvissä. Mahtavaa. Ollaan pieni viive tässä. Mä katsoin striimiä ja toivottavasti kuulun sinne. Sanokaapa chatissa jotain, niin voidaan todeta näin. Säädetäänkö sitä kameraa, että se on helpompi pitää kädessä. No. Vähän vaimeasti kuulun. No mä koitan puhua isosti, koska nyt ei ole hirveästi vaihtoehtoja, miten saataisiin säädettyä näitä ääniä isommalle. Niin, vedetään sitten tälleen. Testataan tuotannossa. Runin nimi on PizzaGG. Sillä voisi olla joku muukin nimi. Mutta tarkoitus on, että mulla on tuossa pizzatarvikkeet valmisteltuna. Mulla on taikina, joka on ollut eilisellästä asti kohoamassa. Mulla on juustoa, tomaattisosetta, tai siis tomaattikastiketta valmisteltuna. Ja sitten arvoin tuossa hetken itsekseni ja päätin laittaa pepperonia pizzaan. Oma PB ei ole vielä suoritettu, koska tarkoitus on sen jälkeen, että pizza on täytetty ja käytetty uunissa, eli paistettu, niin se on tarkoitus myös syödä. Ja sitä syömisprosenttia en ole ikinä suorittanut, mutta leipomisen ja paistamisen olen suorittanut aikaisemmin noin 2 minuuttiin. Käydään katsomassa, meillä on täällä uuni lämpimänä. Pitää tarkistaa, että uuni on riittävän lämmin. Ja nurkassa näyttää 500 ja tuolla keskellä 450, niin hävittää 450 oli tuolla nurkassa. Laitetaan kaasut täysille, koska jos se jättää liian pienelle ne kaasut, niin sitten meillä jää tuo päällinen vähän raaksi. Mutta eiköhän lähdetä. Tosiaan taikinapallo on kaadettu valmiiksi pöydälle. Siltä varalta ihan vaan, että se varmasti irtoaa tuolta kulhosta. Ja ajanoton voi aloittaa siellä sitten, kun ensikosketus tulee tuonne pizzapalloon. Ja ajan voi päättää silloin, kun minä huudan hep ja täällä on valmista ja syötynä. Mahdollinen skippi on tulossa. Vähän RNG-riippuvainen sellainen, mutta katsotaan, saadaanko onnistumaan tällä kertaa. Hyvä, ja eiköhän lähetä käyntiin, eli aika alkaa nyt. Ensin litistetään keskeltä tuo taikina, sitten vähän venytetään. Tähän voi käyttää montaa tekniikkaa. Tämmönen slappitekniikka on semmoinen perinteinen napolilainen. Sillä on hyvä saada tuo alkuun, koska sillä saa aika paljon liikettä tuohon pizzaan. Ja keskipakoisvoima sitten pakottaa sen auki. Mutta siinä on käytännössä pizza muotoiltu. 2 lusikallista tomaattisosetta. Lähtee sinne. Ajaa vielä vähän sen, niin ei jää ihan mauttomaksi. Mozzarellaa. Tämä on pirkka mozzarellaa tällä kertaa. Ja tomaattisoseen pohjalla on Lidlin kuorittuja tölkkitomaatteja Italiasta. Tai siis Lidlistä. Pepperonia laitetaan muutama päälle, mutta ei tarvi liikaa, koska se rasva peittää tämän aika hyvin. Sitten nopsaa papiolle ja uuni. Ja siellä uunissa se saa olla semmoiset 45 sekuntia ainakin viime kerralla, kun on testannut. Sen jälkeen kumotaan se tonne alustalle ja leikataan ja syy. Kerran pitää ainakin kääntää, että se ei palaa täysin.
Kohta pitäisi olla valmista. Yes. Reunoilla on mukavasti ruskeeta ja pohja on pikkusen kärtsänyt. Vähän tätä jäi epätasaiseksi, mutta tänään mennään tällä. Ja sitten aloitetaan vähän tätä tuulettamalla ja että saadaan pahimmat höyryt tästä pois. Ja aloitetaan skippi tästä. Ole hyvä. Noin. Näköjään maistuu. Juustoa voi syöttää sinne. Noin hyvä. On hyvä. Otatko vielä? Ota vielä. Joo. Kokeili antaa koiralle valmista pizzaa, mutta se tykkää lähinnä tuosta juustosta. Koira ei karkaa ulos. Lisää juustoa. Lisää juustoa. Nehän tulee kastikasta naamalle. Pinaarilla, mutta mitä tämä tästä? Ja aika. Kiitos. Siinä oli PizzaGG ja oli oikein herkullista. Kiitos kaikki, jotka lahjoititte, että saatiin tämä tonnin tavoite aikaiseksi. Pistäkäähän vielä lisää lahjoituksia tulemaan, niin. No, katsotaan saadaanko Gigatron vielä siellä 10 tonnissa. Ei kun 4 tonnin seuraavaksi. Ja hyvää loppuvauhtijuoksu. Minä lähden peseen käsiä ja naamaa ja pöytää ja lattiaa ja koiraa ehkä vähän. Mahtavaa. Aika oli 4.24, se oli vissiin ihan hyvä. Se pääsi malle tavoitteen. Joo. Minäpä kiitän. Hei hei ja palatkaa studioon.